No niin, tervetuloa mukaan matkaan. Mennään käymään tuolla Ranskassa PTX Trimble koulutuksessa, mutta tärkeimmät ensin, eli mennään käymään Linnatuulessa Kusella ja sitten suunnataan kohti Helsinki-Vantaan lentokenttää. Ja niin kuin tapoihin kuuluu, kun tämmönen juntti lähtee ison maailmaan, niin turvakengäthän siellä on jalassa. Mutta ei mitkä tahansa turvakengät, vaan uudet. Eli mä kävin tänään ostamaan ihan präänikät turvakengät tuolta kaupasta, niin on sitten kiiltävää rolleria jalassa. Ei mä tarkoituksella noita turvakenkiä jalkaan laittanut, mutta laukussa on sen verran ahdasta, että oli pakko heittää turvakengät jalkaan, niin sai tennarit sitten tonne laukkuun mahtumaan. No niin, löytyen se parkkipaikka, kun tarpeeksi etsiä pyöri täällä kerrosten välissä. Mut nyt vaan kamat kantoon ja terminaaliin taas odottelen pariksi tunniksi, että pääsee lentokoneeseen. Sitten mennään. Kyllä kelpaa kävellä Helly-Hansenin turvakengillä. Tulee oikein semmonen olo, että valmistautunut ihan kaikkeen. Vielä puuttuis peltorit päästä ja Lettermanin vyöltä, niin ois valmis vaikka rakentaa maailman uudestaan. Jos jotakin hyvää tästä reissaamista on, niin saa mennä tonne Priority-linjalle, ei tarvitse jonottaa. Vaan saa mennä tonne päällikköpuolelle niin sanotusti. Vähän nopeampaa. Noin, sinne meni laukku ihan parissa sekunnissa tonne hihnalle ja nyt mennään turvatarkastukseen. Tärkeimpänä aina kun tulee lentokentälle, niin hakee pullollinen vettä. Se on tärkeää, koska muuten tulee aina hirveä jano. Nyt mennään sitten semmoiseen paikkaan, mikä on pakko mennä joka kerta, kun tulee Helsinki-Vantaan lentokentälle. Meinaa hakea vähän ylihinnoiteltua kahvia. Se kuuluu asiaan. Sopivasti on vielä viileitäkin. Nyt on auto saatu ja sit pitäisi lähteä jollakin hissillä maan alle etsimään sitä. Saas nähdä miten äijän käy. Opel. Katsotaan onko oikein. Voilà. Löydettiin pois, mutta oli kyllä melkoinen sokkelo ja pirunahdas paikka, mutta on tää keli sen verran hieno, että eiköhän se maksa vähän takaisin. Kattokaas mikä lentokone siinä on. Hotellille saavuttu, mutta pienimuotoinen ongelma, kun mä en saanut autoa tonne hotellin parkkiaitaukseen. Niin kävellään nyt respasta kysyn, että mikä juttu.
Toivottavasti ne puhuu englantia, kun täällä se on vähän semmonen jännä homma, että harva puhuu englantia. Mutta mä en tiedä mikä siinä on, mutta noi Mitsubishi Evot on jotenkin kyllä aika hienon näköisiä vehkeitä. Tossa nyt on vähän ehkä tommoista amistuuninkia, mutta eikä se meitä haittaa. Hieno se oli silti. Nyt otetaan toi mun obeliski aitais tänne sisälle. Volkoroundi hybridiobeliskistä. Ihan veikeä vehei oli ajaa. Oli Android-autot sun muut. Hylavitkuttimet, niin eikäs siinä. Nyt laukut ja kamat kantoo ja hotellia estettiin ruokaa. On muuten kovamerkkinen hissi täällä Ranskassa. Valot eteiseen. Saako tänne lisää valoa? Joo. Tämmönen yksi jo tällä kertaa. Elikkäs aika söpö. Näillä mennään. Hyvää huomenta aurinkoisesta Ranskasta. Hyvin tuli nukuttua. Nyt mennään aamupalalle ja sitten lähdetään kohti tonne maatilaa ja siellä asennellaan noita Rimplen kamppeita. Joku piipa-auto menee. En tiedä, ettiinkö ne mua sitten. Tuliko kaahattua niin lujaa tänne, mutta nyt sitten syömään ja juomaan tujua kahvia. Eli homman nimihän on nyt se, että ruvetaan asentamaan noihin koneisiin automaattiohjauksia ja sen jälkeen sitten mennään ajelemaan ja kalibroimaan niitä. Paikkaan on tämmönen maatila. Meillä on täällä pari peltoa, missä saa ajella. Tuo takana on toinen. Ja sitten tuo sisäpihalla niin on aika hienosti laitettu. Siellä meillä on ruokailupaikka ja sitten siellä olisi mahdollisuus majoitukseen. Me nyt ei olla siellä, mutta jokunen huone. Sitten siellä on semmoinen iso luokkatila, missä pystyy sitten pitämään koulutuksia. Hieno paikka. Vähän erilainen kuin Suomessa, mutta eiköhän tästä mennä asentamaan. Ja homman nimi on se, että ruuvataan vastaanotin katolle ja sitten ruvetaan vetää johdatuksia. Tuon koneeseen tulee hydraulikkalohkolla oleva ohjaus, niin ei tarvitse sitten rattimoottoria. No niin, nyt olisi merkattu tuon sovitelevy tai pikairtuslevyn paikat teipillä ja sitten tämän tassujen alla on 2 teipit, niin ne irti ja levy paikalleen. Niin toivotaan, että on suorassa. Saatiin tuo levy tonne paikalleen ja vastaanotin sujehtaa siihen ja toi sitten tosta kiinni. Mä säädän sen vielä kuntoon. Se on sit siinä. Nyt on vedetty johdot tuolta alas. Putkeen pitkiä tuolta läpivetoa sisään. Eli tehdään tämmönen niin sanottu karvaperse-asennus. Ihan vaan sen takia, että kaikki johdot näkyy, niin sitten kun täällä ollaan kouluttamassa huoltomiehiä, niin näkee, että miten ne johdot kuuluu vetää. Syy siihen on se. Tietenkin se nopeuttaa asennustakin ihan hirveästi, koska ehkä se isoin työ tuossa on oikeasti se, että vedetään ne johdot siististi tuolta muovien alta, mutta tällä kertaa näin. Seuraavaksi sitten laitetaan virtaa, eli tuolta lattian alta läpivienti ja akulta virta. Ja tuolta sitten jatketaan johtosarjoja. Meillä on tuolla yksi ohjainyksikkö, mikä ohjaa hydraulista venttiiliä.
Sitten vedetään tuolta terminaalille virtaa ja sitten tonne vastaanottimelle. Vielä on johtosarjat vähän levällään, mutta sieltä menee antennin tieto näytölle, virta menee näytölle ja vastaanottimelta menee sitten tonne ohjainyksikön johtosarjaan tieto. Eli vielä tarvitaan sitten noin hydraulikkalohkon joortukset tehdä ja sitten tonne kulma-anturille joortus tehdä, niin teoriassa pitäisi olla sitten valmistaja, mutta toki vähän pitää noita johtoja sitten hypistellä piiloon. Mutta eikä ne tonne muovin alle mahdu, ainakin voimalla ja väkivallalla. Pääsyy, minkä takia tänne Ranskaan tultiin, niin eihän oikeesti oo edes toi trimple. Vaan vähän kauppaa Ranskan kollegan kanssa. Mä toin tuliaisia Suomesta ja se toi tuliaisia, tai tuo antaa tuliaisia Ranskasta. Niin mennään hakeen Romään ja tehdään vaihtokauppaa. Hello Roman. Hey you. I bring you some gifts from Finland. Oh, ready? Yes. I have some for you. From France. So you have a nice bag. Yeah, I think one. So for you, special Mintu, 4 times. Four. Whoa. And for you, special cognac. Ah. Hennessy, one of the best one in France. So you will enjoy it. Yeah. I would say merci beaucoup. And kipis. Kipis. Kiitos. Kiitos. Nyt on tässä lohina päällä. 4 koneeseen samaan aikaan asennetaan kamppeita. Asesin tuossa just puolalaisten kanssa tuohon Valtraan nopeasti automaattiohjausta ja ainoa sana mitä mä ymmärsin Puolasta niin oli kun kuuluu kurvaa. Se on ilmeisesti Puolassakin yhtä iso meemi kuin Suomessa. Hyvää huomenta. Päivä numero 2. Aamupalalla käyty ja nyt napataan toi Saksan kollega mukaan ja lähdetään maatilalle ja siellä sitten mennään vähän ajeleen pellolle. Kello on 7.53 ja 8 aikaa sovittiin treffit. Saksalainen täsmällisyys kertoo sen, että nyt on jo kiire. Eli mennään vaan. No niin, tilalle saavuttu. Pidetään tuossa pari palaveria ensin ja sitten mennään ruuvaamaan. Mutta ehkä ihan hyvä, kun täällä on kuitenkin vähän viileä keli ja toi kylmähalli, missä me ollaan. Niin saa vähän olla tuossa lämpöisessä ensin ja odotella, että aurinko nousee, niin sitten saa ottaa jotakin pois ja melkein teepaidalle. Aurinko lämmittää niin hienosti täällä. Tilanne on nyt siis se, että teoriaosuus päättynyt ja nyt lähdetään sitten traktorilla pellolla kokeilemaan, että menikö me asennukset hyvin vai tosi hyvin. Ja nyt me vaan laatikon pois tieltä ja sitten pärräämään. No niin, nyt ollaan täällä pellolla 215 T Valtra ja tässä on laitettu tuolla traktorin omalla orbitilla ohjaamaan tää trimple-järjestelmä. Eli täällä ja kokeillaan tehdä tosta nyt vaikka perus AP-ajolinja. Tää naapiste siihen. Lähdetään ajaa eteenpäin. Laitetaan B-piste tohon. Tosta. Tallennetaan. Ja se on siinä. Nyt testataan miten äijän käy. Laitetaan tuolta virtaventtilille ja
auto mode not allowed. Autopilot fault must be cleared. Ei toiminut vielä. Eikö se kohta? Todennäköisesti vika löytyi, siellä ei ollut laittu noita vastaanottimen asetuksia, eli nyt uudella. Nyt tuli vihreä valo. Renkaat lähti kääntymään. Nyt se meillä ajaa. Maalaus päälle. Vähän kapea työkone, mutta niin se vaan menee. Ratti ei liiku. Renkaat tekee tehtävänsä. Vähän ehkä pitäisi kalibroida tarkemmaksi toi kulma-anturi, mutta kyllä se siitä. Eli pikkujuttu piti vielä tehdä ja se oli toi pyörän kulma-anturin kalibrointi, niin saatiin sitten vähän tarkempi ohjaus tohon. Eli noilla ekalla testillä, mikä tuli varmaan videollekin, ne renkaat vähän niin haki koko ajan sitä paikkaa, mutta nyt kun keskikohdan kalibroitti uudestaan, niin nyt ne pysyy aika lailla oikeassa kohdassa. Renkaata ei vaeltele ja tarkkuus on oikeastikin hyvä. Eikä sitten ei muuta kuin vaan vähän leikitään näillä koneilla ja opetellaan. Ja siinä se päivä sitten meneekin. No niin, nyt saatiin mielenkiintoinen haastattelu tänne, eli meillä on Precision Plantingilta kaveri. Ja se saa kertoa meille sitten vähän, että mikä on Precision Planting ja miten he toimii ja mitä ratkaisuja heillä on. So, nice to see you. Nice to see you again. So, maybe first introduce yourself and talk a bit about Precision Planting, how you are operating and what solutions do you have? Good. So, thanks for having me first of all. But my name is Juan Roncoroni. Everyone knows me by Ronco. I started at Precision Planting 10 years ago. The first 6 in Argentina, developing the business there, and now the last 4 here in Europe in different positions. Basically, Precision Planting is a company that will allow farmers to be more profitable by adding solutions or products to their existing equipment. It can be a planter, it can be a sprayer, it can be a seeder. So what we want to do is for the farmers to use the existing equipment and turn it by retrofitting with solutions into a more profitable precision ag system. So that's in basic guidelines what Precision Planting does. Yeah. For seeders, that is I think the market that you are, or the products that you are more interested in. We have like a downforce control that will control the force that the system apply on the ground. Yeah. And also we have some sensors that will allow the farmer to understand how many seed and fertilizer he's putting in that field and if he's being on target or if he needs to do some adjustments. Yeah. So I think after all quite interesting products and solutions that you have, and now we are all big family, so under the PTX umbrella. And like I promised you, next time when we meet up, I will bring you Finnish candy. The candy, yeah. I really want to see those. But yeah, we are PTX now, so we join Trimble, PTX Trimble, Precision Planting, and the Fuse teams all together, and we are on the precision agriculture side of the company. Yeah. So should we now head to the field and test the Trimble kits? Let's go to the field. Yeah. Hey, thanks for having me. Tässä kun oli vielä aikaa, niin mä ajattelin, että kalibroidaan toi ohjausventtiilikin vielä, niin ei pitäisi ainakaan tulla mitään ongelmia, kun täällä alkaa ensi viikolla sitten oikeat koulutukset eikä tämmöiset sisäiset valmistelut. Se on kalibrointi menossa ja taustalla vielä muutama asennus kesken. Verkkohydraulikko-ohjaukseen vähän enemmän työtä. Kaveri tekee ensimmäistä kertaa ja
Fentit pitäisi olla kyllä kohta valmiita. Hyvää huomenta. Viimeinen päivä startannut. Nyt mennään aamupalalle ja joksikin aikaa sitten vie tuonne tilalle varmaan parisen tuntia ja sitten lähdetään ajelemaan kohti Charles de Gaulle lentokenttää ja pysähdytään vähän matkalla ostaan tuliaisiin. Ei siinä, lähdetään aamupalalle. Laukut on jo pakattuna ja turvakengät jalkaan, niillä on hyvä reistata. Siellä on pikku aamunavaus menossa. Nyt lähdetään vähän kuuntelemaan taas luentoja ja sitten ehkä vähän kerätään vielä ruuvaamaan ja sitten lähdetään kohti Pariisia. No niin, nyt saatiin vielä mielenkiintoinen vieras, eli Steveni, joka on Euroopan myyntijohtaja, niin kertoo meille vähän PTX:stä ja esittelee itsensä. So, welcome Steven. Thank you. Pleasure to have you here. Appreciate it. So, you may introduce yourself and maybe give us some brief knowledge about PTX. Sure. So my name's Steve Dapkus. Yep. I'm the commercial director for EMEA PTX for the PTX organization. Mm-hmm. That's my role. So I manage all our commercial business here in EMEA for PTX. Yeah. PTX is the technology provider. It's a JV between Trimble and actually it's a conglomeration now. It was PTX Trimble. We recently just rebranded as PTX. Yeah. That includes Precision Planting, Trimble, PTX Trimble, and then there's a couple other items. And then the Fuse team is all part of my team now too. For EMEA. And really our job is, you can put it simply, really our job is to provide technology for farmers here in Europe, Middle East, and Africa. Yeah. So with the PTX, we have lots of portfolios. So we have a planting side, we have a retrofit business, and also we have the integrated solutions. So can we just say that we have a solution for every farmer, basically? Yes. So we're providing technology as a solution to farmers on multiple levels. It could be like steering and guidance for a tractor, but it could be implement control or on the implement as well. We also, as you well know, have solutions for planting, for precision planting. So that's on the planter, of course, but also on the sprayer. We have a few solutions for that. We have one that's being developed for Europe, Symphony, from Precision Planting, but we also have what we call Weed Seeker from the Trimble portfolio. We also have water management for drainage, for leveling technology on the scraper. And so you could say that we do have solutions for farmers of any size. It could be very simple, a small farm, farmer just wants to go up and down straight rows, all the way to, we're managing kind of the land, right? So that we're leveling. We have agronomy solutions, like more on the planting side. So we do have, these solutions are quite broad. We have experts who help those farmers and our dealers. We have an expert dealer network that provides local support for those farmers, and then we're there with them step by step as well. We being PTX. Yeah. So hey, Steven, I thank you for this short interview. Thank you that you had time, and it was a pleasure to meet you. And hope I see you again very soon. Yeah, same here. Appreciate it, Juho. Take care. Thank you.
löysinkin sitten auton palautuksen. Ilmeisesti on muillakin välillä vähän ongelmia. Niin oli itselläkin. Kerran piti käydä tekemään U-käännös. Sitten löytyy oikea. Eli täällä on monta tämmöstä niinku simpukan muotoista terminaalia ja näissä pyöritään ympäri ja ympäri. Sitten oikea ramppi alas. Pitää liittyä nopeasti ja sitten pääsee tänne. Mihinkä nää kamppeet sitten palautetaan. Nyt tässä olisi pari tuntia aikaa vielä lentoon, niin pitää lähettää laukkuruumaan ja turvatarkastukseen ja sitten varmaan kahville. No niin, se on nyt semmonen reissu. Kello on nyt 1 yöllä. Piti olla pari tuntia sitten lentokoneen täällä, mutta se vähän myöhästyi. Eikä tästä sitten vielä jokunen tunti autolla kotiin ja huomenna töihin. Vähän siipiä matkaa ja ramiskukkeli eli jaksaa pysyä hereillä. Jeps, hei hei, hei hei.